Tervetuloa MeshWorks Wirelessin IoT-sensoridemoon. Tällä kertaa tarkoitus on katsoa, kuinka auringon säteily vaikuttaa kiinteistön sisäilmojen lämpötilaan. Meillä on tässä tämä meidän asiakaskohde, josta avaamme tällä kertaa kolmannen kerroksen. Ja tarkoitus on katsoa tämän eteläpuolen päädyn etelä-länsikulman lämpötiloja. Eli tämän B-lohkon rajaamme taas kuvaajat tänne näihin. Me saadaan nämä käytännössä kiinnostuksen kohteet tältä seinältä ja tältä eteläseinältä, jolta meillä nyt on mukana tuolla tuo huone ja sitten käytännössä nämä huoneet. Jotta me saadaan tuo maasto ympäristö mukaan ja säätila, niin me aktivoidaan toi maasto ja sää tuolta, jolloin me nähdään, että minkälainen sää tällä hetkellä siellä vallitsee. Ja sitten otamme säädöistä animoinnin, tai itse asiassa ensin valitaan täältä näitä muita antureita pois, niin että meille jää pelkästään toi rakennekosteus. Ja rakennekosteudesta me valitaan tämä sisäilma, mitä seurataan. Ja sen jälkeen me nähdään nyt, mikä on tällä hetkellä tilanne. Täällä on pelkästään liikuntasalissa hiukan viileämpää. Ja aurinko on tuolla korkeudella, tuolla suunnassa. Ja nyt voimme valita täältä vaikkapa viimeiset pari päivää. Toukokuun toisesta päivästä eteenpäin ja täältä me nähdään, kun me valitaan tänne vielä lisäksi tuo kokonaissäteily Ilmatieteen laitoksen suureen, jossa nyt jonkin verran on aina heittelyä, kun siellä saattaa olla pilvisyyttä. Ja lisäksi tässä on meillä niin kuin muutama kilometri kyllä matkaa lähimmälle Ilmatieteen laitoksen sääasemalle, jolloin aina tämä ei välttämättä täysin paikkansa pitävä, jos esimerkiksi paikallispilvisyyttä on hiukan erilainen. Me voidaan tarkistaa se pilvisyystilanne täältä erikseen, että onko esimerkiksi täällä nyt jonkin verran on pilvisyyttä, jolloin jos on pilvisyyttä tietyllä paikalla, niin sitä on luultavasti myös siinä parin kilometrin päässä ja sitten jos se ei ole täysin vastaavaa, niin silloin meille tietysti voi tulla vähän virhettä tähän analyysiin. Tämä on vaan tehty lähinnä tälleen esimerkin vuoksi, jolloin katsotaanpas vielä tuo säteilytilanne. Eli täällä on kova säteily. Ja sitten täällä käytännössä nähdään myös, että ilmeisesti täällä nousee lämpötilat sen säteilyn seurauksena. Voidaan animoida se siitä ylittää, vaikka tämä itse asiassa analyysi on jo tässä tehty, että käytännössä tämä vaan näyttää sen visuaalisesti. Pienennetään tuota vauhtia vähän sen, ettei se mene niin hirveän nopeasti ja sitten käynnistetään, jolloin me nähdään toi, että miten se aurinko ja varjot käyttäytyy. Täältä lähestytään nyt, aurinko alkaa olla tuolla kohta etelässä. Ja täältä me nähdään varjot, mitkä lankee sisään ikkunoista. Luonnollisesti kun meillä katto puuttuu, niin varjot ei ole ihan luonnolliset, mutta nämä seinän vieressä olevat varjot tietysti on. Nyt täällä me nähdään, että tämä tila alkaa punertua auringonlämmityksen vuoksi, koska aurinko paistaa ikkunoista sisään tuon kirkkaasti. Kunnes se sitten siitä tasaantuu tälle tasolle, missä kaikki muutkin huoneet on nyt yöaikaan. Ja sitten seuraava päivä alkaa, mikä ei ole enää yhtä kirkas, niin ihan vastaavaa tilannetta me ei täällä enää nähdä, koska siellä ilmeisesti on ollut sitten pilvistä, mitä tämä meidän simulaatio nyt ei ihan tarkkaan pysty näyttämään, kun meillä ei ole sitä. Eli käytännössä tämä näyttää kirkasta, vaikka siellä luultavasti on ollut pilviä kuitenkin paikalla. Voidaan, no joo, se pilvisyys
tilanne siellä parin kilometrin päässä taida kertoa sitä yhtään sen tarkemmin. Näin. Me voidaan stopata se siihen ja palaamme käytännössä taas tälle reaaliaikaan. Ja jos me halutaan tarkastella vielä, että mikä se olikaan, me voidaan klikata täältä tätä kohtaa, jolloin se ottaa tämän värjäyksen sen mukaisesti, mikä hetki meillä on valittu. Sitten voidaan myös tietysti katsoa tämä pelkkänä tilana ja katsoa, kuinka se siinä kyseisessä hetkellä vaihtelee tämä meidän kiinteistön tilanne. Se oli se, mitä haluttiin tällä kertaa katsoa. Ensi kerralla katsotaan taas jotain muuta. Kiitokset osanotosta. Moikka!